Tervehystä vaan kaikille. Anne tässä terve ja tervetuloa Totuuden Etsijöiden hömppäuutisten pariin. Niin kuin tuossa edellisessä videossa jo vähän uhkailinkin, että katsotaan löytyykö hömppäuutisten ylittävää uutiskynnystä mikään uutinen, niin kyllähän sitä löytyy ja aika kovakin. Mä tuossa Mikollekin heitin, että miten voi olla, että Suomen kansa ei tiedä, kuka on Puff Daddy. Mitä? Joo, mutta näköjään sitä ei tiedä, mutta tämän videon jälkeen te kyllä tiedätte. Kuka tämä mies on, miehiään ja mitä hän on saanut aikaiseksi musiikkimaailmassa sekä sitten ihmiskauppa-asioissa. Ja miksi tästä pitää nyt kohuta. Jep. Mutta niin kuin otsikko sanoo, oliko P. Diddyllä ja Clive Davisillä jotain osuutta ja arpaa Whitney Houstonin kuoleman kanssa? Löytyy erilaisia lausuntoja. Mä oon tänne koonnut videoita sekä sitten tämmönen videokin 4 päivää sitten ilmestynyt YouTubeen. Mutta aloitetaan nyt ihan ensiksi siitä, että mikä tää Puff Daddy on, eli Sean Puffy Combs. Eli tää on rap-artisti, joka on ollut 90-luvun ja 90-luvun lopussa ja 2000-luvun alussa. Tässä on niinku debyyttialbumi 1997. Niin tällä oli kappaleita I'll Be Missing You ja Aha, Come With Me ja tämmöistä näin Bad Boy for Life ja tälleen näin. Ja hänellä oli aiemmin mulla on siellä se edellinen video, kannattaa myös sekin katsoa. Siinä on myös tarkemmin näitä, että mihin tämä mies on sekaantunut. Muun muassa tämän Whitney Houstonin kuoleman osalta, niin että mihin muuhun se on niin kuin osallistunut tähän. Mutta hän on sitten nykyään tämmöinen musiikkituottaja ja hänellä on ilmeisesti joku Television Network and News Website Revolt, eli tämmöinen uutisyhteisö, ja sitten hänellä on ilmeisesti joku likööriyritys kanssa, mutta nyt hän on näiden kohujen myötä joutunut vetäytymään sivummalle. Mutta tämä on Amerikoissa todella suosittu artisti, ja hän on tehnyt musiikkia muun muassa tämän R. Kellyn kanssa, Usherin kanssa, erilaisten artistien kanssa. Mä en tiedä, muista edes, että kenen kaikkien kanssa, mutta tämä on tehnyt. Ja nyt sillä on niin kuin nykyään tämä oma tämä levyyhtiö Bad Boy Records. Ja tässäkin on vähän erikoinen tämä logo. Tämmönen lapsen kuva. Joo, no en kommentoi siitä enempää, mutta tässä on lyhyesti nyt tää Puff Daddy. Jep, ja kaikki tää kohu on nyt lähtenyt Puff Daddyssä liikkeelle, että tää Puff Daddyn entinen tyttöystävä oli nostanut tämmöiset seksuaalirikossyytteet, yksityissyytteet tätä miestä kohtaan. Ja sieltä on nyt sitten, kun on yksi avannut suusa, niin sitten on monia muita naisia tullut, näitä Puff Daddyn ex-naisia. Ja hänellä on ex-vaimokin kuollut mystisesti ja kaikkea muuta. Niin sieltä on alkanut nyt tulla julki. Ja hänellä on myös, oliko tässä siis useita ihmisiä hänen ympäriltään on kuollut. Ja hänellä voi olla jotakin tekemistä Tupacin murhan kanssa. Varmaan tiedätte Tupac, tämä myös erittäin tunnettu räppäri, joka ammuttiin ja hänen murhaajaa ei ikinä löytynyt. Ja väitettiin, että se oli jengisota. Mutta tällä miehellä oli ilmeisesti jotakin tekemistä sen murhan kanssa. No niin, sitten tämä Clive Davis. Eli tämän näköinen mies. Legendaarinen levytuottaja Clive Davis. Ja
Chairman and CEO, eli toimitusjohtaja, hallituksen jäsen, PMG Label Group. Eli PMG on todella iso levyyhtiö. Ja tämä mies on nyt auttanut Puff Daddyn pääsemään siihen asemaan, mitä se nyt on. Ja tämä on muun muassa löytänyt Whitney Houstonin ja Barry Manilon, Bruce Springsteenin, Santanaan, Janis Joplin, sekin on kuollut, Pink Floyd, Westlife, näin. Ja 2018 vuodesta asti on ollut Chief Creative, eli taiteellisen jaoston tai osaston johtaja tai työntekijä Sony Musicilla. Ja näköjään näkyy olevan juutalaisperheeseen syntynyt. Joo, mutta minä en nyt lähde siihen sen enempää. Mutta tässä on nyt lyhyesti tämä, että mikä on Clive Davis ja mikä on Puff Daddy. No niin, sitten. Ja Diddy reveals how Clive Davis forced him into gay relationship. Eli tämä Diddy itse paljastaa, eli tämä Puff Daddy, että miten tämä Clive Davis on pakottanut hänet homosuhteeseen. Ja tämä Puff Daddy on ollut itse silloin nuori poika. Katsotaan tätä videota vähän aikaa. Scandals that pop out there are unending. And now, industry legend and record producer Clive Davis has been caught up in quite the mix. While it started out as just rumors, the cat's finally out of the bag about how Clive has dated Diddy for over 5 years. Diddy is widely recognized as one of the most accomplished record producers and label owners in the music industry, having established Bad Boy Records, which has been home to high-profile artists such as the notorious Big and Usher. However, there is a curious question about how his company achieved such rapid success. The musician Jaguar Wright is discussing Diddy's influence on the music industry and his considerable wealth. Puff be moving niggas around, you know? But he got that catalog. He got that catalog and he's been making money off of it, and he bought that big old mansion down the street from Rape Central. What was the path that led a 23-year-old rising star to the pinnacle of the music industry in such a short period? Perhaps the answer lies in his close association with a heavyweight figure, Clive Davis. Although Clive Davis has gained fame for his music productions, he is currently the subject of discussions regarding his romantic pursuits. Following 2 marriages and subsequent divorces, Clive embarked on a journey of self-exploration to determine if he could be attracted to men as well. I opened up myself after the failure of my mainokset tulee tähän väliin. Eipä tää auta muuta kuin skipat. second marriage, never having had anything with a man, to see could I be attracted to the person and not the gender. As a result of this introspection, Clive came to the realization that his sexual orientation was not entirely heterosexual, contrary to what he had believed for the first 50 years of his life. And I did find that I could be attracted to a man, while I still am very attracted to a woman. Following this revelation, Clive made the decision to pursue a relationship with a man, feeling that this was the appropriate time in his life to do so. Then, in 1990, he entered into a monogamous relationship with an unnamed male doctor. That relationship ended in 2004. Clive says he has never been ashamed to admit his attraction to men. I never felt shame, no, I felt puzzled. The subject of bisexuality really needs much more discussion. It's a status that does exist. Subsequently, Clive entered into a committed relationship with another man, which continues to this day. After years of confusion, it has now been confirmed that the identity of Clive's partner is none other than Diddy. P. Diddy, known as Puff Daddy, known as Sean Combs. Allegedly in 1994, Sean Combs requested doing sexual favors for Clive Davis so that Bad Boy Records could be what it is. Rumors surrounding the circumstances of Diddy's music career have persisted for years. However, it is now evident that the two were romantically involved for a period of 5 years. While Clive has acknowledged that his partner accompanies him to events and travels with him, he has declined to disclose his name. Nevertheless, it has become increasingly apparent that Diddy is the artist most frequently seen by Clive's side at events.
Merely attending the same events may not be definitive proof, but the fact that both Clive and Diddy are openly gay and frequently seen together at social gatherings strongly suggests that there is a significant connection between them. The close bond between Diddy and Clive has been well Joo, mutta joka tapauksessa voitte sitten katsoa ton videon loppuun. Mä haluan pitää tämän kumminkin lyhyenä ja tälleen, että tämä menee sitten aika reippaasti sinne asiaan. Mä laitan nämä kaikki linkit teille tonne videon tekstikuvaukseen, niin pystytte ne sitten siellä käydä katsomassa. Ja tääkin nyt on, katsotaan miten tämä menee asiaan, mutta tässä on nyt tämä Jaguar Wright, joka on itsekin artistina ollut, niin hän on ja tämä on ollut P. Diddylle joku mikä se oli, joku markkinointipäällikkö tai joku tämmöinen näin, ollut jonkun aikaa. Ja nyt hän on sitten niinku tavallaan tämmöinen whistlebloweri, joka paljastelee näitä. Ja hän on sanonut P. Diddystä jo aikaa sitten, muutama vuosi sitten on jo sanonut, että hän on tämmöinen ja tämmöinen ja tämmöinen. Ja nyt vasta tulee muut julki näistä hommasta. Mutta tässä nyt, mä en ole itse katsonut tätä videota, mutta tässä tämä otsikko kertoo, että Jaguar Wright paljastaa, kuinka Diddy ja Clive murhasivat Whitney Houstonin tai tappoivat Whitney Houstonin. Ja mä koitan välillä pysähtyä ja sit kommentoida, mitä siinä kerrotaan. She was beat. They saw her body. She didn't just die in a tub, like she was beat up. Jack. Joo, eli mä laitan pikkusen pienemmälle. Niin, tässä kertoi Jaguar, että Whitney Houston oli hakattu. Hänen ruumiinsa ei vaan ollut niinku hukkunut siihen ammeeseen, vaan niinku hänen ruumis oli hakattu. Jaguar Wright reveals how Diddy and Clive K1L'd Whitney Houston. Y'all, I swear Jaguar Wright has her four on Diddy's neck, and she is not letting go anytime soon because she is determined to see the end of Diddy. This time, she is bringing some strong evidence to show that Diddy and Clive Davis allegedly teamed up to unalive Whitney Houston. She is on a mission to prove that Whitney's death was not an accident, and she is now pushing for the police to reopen the investigation. Chili, this is some crazy business. And eli tässä sanotaan, että tämä Jaguar Wright on niinku pyytänyt poliisia tai vaatii poliisia avaamaan uudelleen tämän Whitney Houstonin kuolinsyyn tutkimuksen. Jaguar is not here to play. I swear, Jaguar is putting her back into exposing every last detail about Diddy and Chili. At this point, she probably has enough tea and dirt on Diddy to write an entire book. And the crazy part of it is that Diddy, as well as other people in the entertainment industry, have spent years trying to sabotage Jaguar and make it seem like she's making things up for clout because she's jealous of them. They've called her jealous, mean-spirited, blah blah blah, but nobody has ever filed a lawsuit against her or taken other legal steps against her. I mean, sure, there were threats of lawsuits, but nobody ever went through with them, and that was the first sign that Jaguar was onto something that the rest of us didn't know about. But then it all blew up in their faces because everything Jaguar said started coming true, especially for Diddy. Last year, Jaguar spoke up. Tässä sanotaan siitä, että häntä Jaguaria on niinku uhkailtu oikeustoimilla ja muuta, mutta ikinä ei ole kukaan mennyt näissä oikeuskanteissa eteenpäin näistä Jaguarin niin sanotuista syytöksistä, ja sitten se, että kaikki, mitä tämä Jaguar sanoo, niin alkaa pikkuhiljaa paljastua totuudeksi. About how weird it was that everybody at Uptown Records had either passed away or almost passed away except Diddy. Uptown Records started with 5 people. Andre Harrell, I'll Be Sure, Heavy D, and Puffy. And Kim was the longest working employee because she was there from the very beginning. She was Andre's personal assistant. Kim is dead. Heavy D is dead. Andre Harrell is dead. The only 2 left are Puffy and Al almost died. Ja tässä mä siinä edellisessäkin P. Diddy videossa kerroin, just otin tämän otteen siihen, että P. Diddy 4 muun ihmisen kanssa perusti Uptown Recordsin ja 3 niistä on kuollut niistä ihmisistä, ja se 4. oli melkein kuolla.
Isn't that interesting? She also pointed out how weird it was that they all passed away under some very suspicious circumstances. Heavy D was found dead, face down in the heart attack. Andre Harrell, heart attack. Kim died from pneumonia, but there's the first coroner's report that said that she died. It was ruled a homicide, and they found toxins in her body to prove that she had been poisoned. You know, they have poisons that create heart attack and pneumonia-like symptoms. She then talked about how interesting it was that they were all in the process of exposing Diddy when they suddenly passed. You want to know what they all had in common, though? Kaikilla näillä kuolleilla ihmisillä oli se yhteistä, että he olivat tekemässä paljastuskirjaa tai kirjaa omasta elämästä, josta olisi paljastunut sitten näitä P. Diddyn kommelluksia. The survivors and the late of Uptown Records, they were all writing tell-all books. Andre was writing a book right before he died. Heavy D was working on a book before he died. Kim Porter was working on a book before she died. And Al B. Sure was working on the documentary of his life. And then he goes into a coma. She also revealed that Diddy and Pastor T.D. Jakes were involved in some weird kind of gay relationship. Why do you think T.D. Jakes was at Puff Daddy's birthday party? Joo, mutta voitte katsoa tämän videon loppuun. Te voitte laittaa täältä tekstitykset päälle tosta noin ja sitten otatte täältä ne automaattinen käännös englanti-suomi, niin saatte sitten nämä käännökset vielä päälle. Mutta sitten nyt löytyy tämmönen. 4 päivää sitten. New evidence confirms Diddy helped Clive Davis in Whitney Houston's murder. Eli uudet todisteet vahvistavat, että Diddy auttoi Clive Davisia Whitney Houstonin murhassa. Laitetaan tykkäystä. Tämä on 12 minuutin mittainen videota. Mä en ole kattonut itse tätä vielä ollenkaan. Aloitetaan katsoa yhdessä, mistä tämä nyt sitten kertoo. Contrary to the coroner's conclusion that her death was accidental, Hubel claims that Houston's body shows classic defense wounds consistent with someone fighting for her life. Eli Whitney Houstonin ruumiista on löytynyt puolustukseen viittaavia wounds, miten se sanotaan? Mä tiedän mitä se tarkoittaa, mutta mä en tiedä sitä suomenkielistä vastinetta, ei tule päähän. Puolustukseen niin kuin liittyviä jälkiä kehossa. Allegedly, Diddy got on his knees for Clive Davis in 1994. I know that you were the first, one of the first ones at Clive's party to speak about Whitney's passing the other day. Yes. And that was, did you know her well? So just when I thought I heard it all about Diddy and his grimy ways, people are now saying he helped his mentor Clive Davis sacrifice the legend herself, Whitney Houston. Now, these rumors about Clive being involved in Whitney's death are nothing new. We all know this man claimed Whitney was like a daughter to him, and yet he partied the night away at the Beverly Hilton as Whitney's dead body lay in the same building. I mean, can you really blame people for being suspicious? But word on the street is that Diddy knew about Clive's alleged plan to take Whitney out, and reports recently surfaced that Diddy also threw another depraved party at the Playboy Mansion the night Whitney died. But that's not all, y'all. Jaguar Wright recently spilled some tea on how Diddy's and Clive's relationship really started, and it sounds like Diddy learned a lot about controlling and manipulating people from Clive. So what exactly were Clive and Diddy doing on the night of Whitney's death? And was this really another Hollywood ritual murder? Let's get into it. Exactly what happened inside the iconic Beverly Hilton remains a mystery. Paramedics raced to the 4th floor and found a lifeless Whitney Houston inside her hotel room bathtub. So there are some disturbing reports circulating on the internet about Diddy being a gatekeeper for powerful industry figures who are allegedly involved in some sick and twisted practices, from ritual SA to literal blood sacrifices. And while there are a lot... Niissähän oli se Kässiekin paljasti siinä omassa tai siis siinä syytteessä, niin että hän oli tämmöisissä
rituaalisissa seksiseremonioissa, joissa niinku Puff Daddy palkkasi sinne miespuolisia gigoloita harrastamaan aktiviteettia kässien kanssa ja kaikki videokuvattiin nämä aktit. Ja 50 Cent on muun muassa sanonut, että Puff Daddy on näyttänyt hänelle näitä videoita ja tälleen näin. Ja sen takia 50 Cent on nyt niinku tavallaan ärhäkkänä Puff Daddyä kohtaan. Jep, mutta jatketaan. Paljastuuko tästä vielä jotakin? A lot of crazy people and wild conspiracies out there about Hollywood. You really can't put anything past these people at this point. Now, one of these conspiracies that sounds totally believable is that record labels push artists into addiction and death because in this day and age, artists are worth more dead than alive. Didn't Michael Jackson? Joo, tämä on muuten ihan totta. Artistit on paljon arvokkaampia kuolleena kuin tavallaan elossa, koska artisti kun julistetaan kuolleeksi, niin fanit alkaa enemmän ja enemmän soittamaan sitä musiikkia, eli niitä musiikin toistokertoja tulee, YouTubessa tulee toistokertoja, kaikkea ihmiset katsoo ja sitten voidaan tehdä kaiken maailmaa dokumentteja elämästä ja avata siellä ja tehdä. Ja sitten onhan sekin, että se ei ole enää kuluerää, kun nämä levyyhtiöt periaatteessa omistaa, ainakin Bad Boy Recordsilla on tälleen, että se omistaa ne musiikin teosto-oikeudet niihin kappaleisiin, niin musiikkiin, niin joo. Mut avoimin mielin katsotaan vielä pidemmälle videota. Literally say they were trying to kill him for his catalog? About Michael, it sounded like you actually believed that he truly thought he was going to be... Oh, no, I did. When he first told me, AJ, I have to be honest, I didn't believe it. I said, Michael, come on, you're Michael Jackson. Who in the world would do this? Nobody would try to kill you. I mean, it would be world news and everybody would know about it. They're not going to do it. But he was so passionate and adamant about it and says, you don't understand. It's all about my catalog. This is what they want, and this is what they're going to do. And he was terrified. Well, apparently, Whitney had the same fears as Michael. And according to a long-standing rumor, she tried to warn her protege, Brandy, about Clive Davis. Just 2 days before she died, Whitney crashed an interview with Brandy, Monica, and Clive Davis and passed a mysterious note to Brandy. Joo, tuo Brandyhän on myös artisti, ollut aika suosittu 2000-luvun alussa. Also, did you hear Whitney repeat twice, I nearly drowned today? This is absolutely terrifying. And then when you look into how Clive reacted to the news of Whitney's death, the whole thing literally sounds like a horror movie plot. Whitney passed away on February 11th, 2012, the same day she was supposed to perform at Clive's pre-Grammy Awards party at the Beverly Hilton Hotel in Beverly Hills. Just hours before her scheduled performance, Whitney's assistant found her lying face down in her hotel room tub filled with water. Whitney wasn't moving. She was out cold, and her assistant hit up Whitney's bodyguard, Ray Watson, to come give a hand getting her out of the tub. Whitney's assistant and bodyguard called 911, and once the paramedics arrived, they tried to revive her, but sadly it was too late, and at 3:55 p.m., Whitney Houston was pronounced dead. Now, you would think that the first thing Clive Davis would do was cancel his party. After all, he was the one who gave her first record deal in 1993, and acted as her mentor and father figure for a decade. Hyvä kommentti tuohon, niin kuin se vielä sanoo oikein, että Whitney Houston oli niin kuin mulle niin kuin oma tytär. Niin sitten party vaan jatkuu. But Clive didn't even think about canceling the party, and all these celebs danced, drank, and had the time of their lives while Whitney's dead body was upstairs. According to this report published by CBS News, Houston's body remained in the hotel room hours after emergency responders pronounced her dead. Downstairs, Davis's extravagant party went on as planned, as investigators roamed the hotel lobby and women wearing designer ball gowns and men dressed in tuxedos. Eli samassa rakennuksessa alakerrassa on juhlat meneillään ja käynnissään ja yläkerrassa on Whitney Houstonin ruumis. Ja
those shuffled by towards the red carpet. And another article revealed that Whitney remained in state, so to speak, in her fourth floor suite, and she was not removed until just moments before the party ended, a little after midnight. Now, Clive later claimed he didn't cancel the party because it was a tribute to Whitney, and it's what she would have wanted anyway. But Whitney's longtime friend Chaka Khan called Clive's decision insanity and claimed it was actually the opposite of what Whitney would have wanted. You were, I think, going to go to the Clive Davis party. Yes. It was a surreal event where Whitney's body was still in the hotel, and there was this sort of party where apparently half the room were in tears, the other half were kind of partying. What did you feel about that? I thought that was complete insanity. And knowing Whitney, I don't believe. Manner of Whitney's death, the LA County Coroner's Office concluded that her death was caused by drowning, combined with the effects of heart disease and substance abuse. And what was really weird was that the autopsy report mentioned external trauma on Whitney's body, but the coroner ruled that there were no signs of foul play. Eli löytyi ulkoisia vammoja kehosta, mutta silti ei ollut ulkoinen tekijä. Get this, a private investigator named Paul Hubel later challenged the official ruling and claimed Whitney had defense wounds on her body. Jaguar Wright later said the same thing and claimed Whitney's family saw that Whitney had marks on her body that looked like she was fighting with someone. Joo, eli tässä tämä Jaguar Wright oli kuullut myös Whitney Houstonin perheeltä, että sillä oli ollut näitä puolustusvammoja vartalossaan. Mutta jatketaan. They saw her body. She didn't just die in a tub, like she was. Now you're probably wondering what all this has to do with Diddy. Well, let's start with the fact that Diddy attended Clive's Grammys party on the night Whitney died, and days later he appeared on the Ellen show looking very nervous and uncomfortable when Ellen asked about the party. I know that you were the first, one of the first ones at Clive's party to speak about Whitney's passing the other day. Yes. And that was. Did you know her well? Yeah, she was so full of life, so full of just joy, and she always made you feel like she noticed you and recognized you and spoke to you, and she'll definitely truly be missed. Did you notice how fast he reached down for that mug on the table the moment Ellen brought up Clive's party? Also, isn't it insane that Clive picked Diddy to give a speech at the party after Whitney died? Whitney and Diddy were never close, like never. But Diddy was close to Bobby Brown, the man who admitted he was physically mistreating Whitney during their relationship. In fact, last year when BET gave Diddy a Lifetime Achievement Award, Diddy thanked Bobby in his speech. And this is a special. Joo, eli tässä sanotaan toi Diddy mukaan väitti tuossa Ellenin showssa, että hän ja Whitney Houston olivat läheisiä, vaikka oikeasti he eivät olleet läheisiä, vaan Diddy oli oikeastaan kaveri tuon Whitney Houstonin ex-miehen sen Bobby Brownin kanssa. Ja Diddy on tietenkin kiittänyt Bobbyä puheessaan, vaikka hän pahoinpiteli Whitney Houstonia ja sai hänet käyttämään huumeitakin. A personal one for me. I gotta thank the king, Bobby Brown. Get up for Bobby Brown, y'all. And then there's this article from Entertainment Weekly that reported Diddy threw another party the night Whitney died. The article was originally published on February 13th, 2012, and it states that Entertainment Weekly has confirmed that 13. päivä, ajatelkaa mikä symbolinen merkitys sillä 13 on näille Illuminateille. Bad boy impresario Sean P. Diddy Combs was hospitalized last night for a severe migraine that developed after he returned from the post-Grammy party he hosted at the Playboy Mansion. But that's not all, y'all, because we have also talked about how Diddy allegedly used to be Clive Davis's boy toy back in the day. So there's a viral blind item going around that Diddy got on his knees for Clive in the early 90s after Andre Harrell fired him from Uptown Records. And that's how Diddy secured the funds to start Bad Boy Entertainment. So Clive Davis is over Arista, which is over Diddy's Bad Boy record. Now, rumor has it, allegedly, Diddy got on his knees for Clive Davis in 1994, and that's how Bad Boy Records came about. And then Jaguar Wright claimed in an interview with Storm Monroe that Clive probably first grouped Andre, and then Diddy took Andre's place as Clive's main man squeeze. My focus right now is Sean Combs. Okay. Tell us why.
Tell us why. And he's using music and entertainment to. Now, is this just boys, girls, adults, kids? Like, I mean, from what I've heard from sources that I would consider reliable, it really doesn't matter. Wow. I don't think sexuality is something that has anything to do with gender at this point for Sean. I honestly think he's just an extreme narcissist who loves power. He loves the ability to manipulate and control people. Why? Most likely because he was victimized by his mentor, who loved to control people. And his mentor was Andre Harrell. Tell us how who was he mentored by Clive Davis. In the same interview, Jaguar claimed Diddy is an industry and implied that he learned the ropes from his mentors. Andre got passed over. Like, how do you go from being the president of Uptown and losing your entire company to your intern? Like, Puff started out as an intern. By the way, Clive came out as bisexual in his 2013 memoir and revealed he had 2 long-term... Joo, mutta eiköhän tossa nyt ollut toi ydinkumminkin ton Whitney Houstonin osalta. Täällä myös tää laulaja-brändi paljastaa, että Clive Davis uhrasi Whitney Houstonin, kysymysmerkki, että uhrasiko se Whitney Houstonin. Eli tuo brändi oli Whitney Houstonin tämmönen hyvä ystävä ja laulaja myös. Joo, mitä sä oot mieltä? Joko teitä nyt vähän alkaa kiinnostaa, kuka on Puff Daddy ja mihin hän on sotkeutunutkaan ja miten isosta jutusta tässä on nyt kyse, jos 50 Cent tekee dokumenttielokuvan hänestä ja sitten se, että mitä Cassie vielä tietää. Cassie tietää vielä Puff Daddystä, mitä hän ei ole siihen syytteeseen tuonut edes esille. Murhasiko Puff Daddy omaa ex-vaimonsa? Tässä on niin iso juttu. Tässä voi ajatella, että tämä on niinku tämmöisen musiikkimaailman Epsteini kyseessä. Tai tämä on minun mielipide, mutta että tässä on niinku isosta niinku, jutusta kyse. Ja sitten se, että mun mielestä jotenkin itselle niinku koskettaa, koska itse on nuoruudessaan kuunnellut ja nähnyt näitä musiikkiteevellä, tykännyt näiden musiikista ja sitten paljastuukin tällaista. Kyllähän mä tiesin, että ne on niinku sielunsa myyneet niille pahoille voimille, mutta se, että ne olisi vielä jotakin tämmöistä näitä. Nämä on ihan niinku ihmiskaupan uhria, nämä kaikki starat. Nämä ei elä mitään niinku hienoa elämää. Tämä on ihan niinku täysin kulissia. Nämä on ihan siis niinku ihmiskaupan uhria. Ja nämä ei ole niinku ainoita, mitä mä oon tuonut ilmi. TLC-tyttöbändi on sanonut sama. Siis ihan siis kaikki nämä. Pussycat Dolls on tullut kans julki näistä. Ne ei ole saanut paljon mitään palkkaa. Ja heitäkin on myyty levyyhtiön pomoille. Siis myyty. Eli tää on niinku todella likasta hommaa. Mutta kiitos kun jaksoit katsoa tämän videon tänne asti. Mä koitin mahdollisimman lyhyesti koostaa tän tälleen pikaisesti tän jutun. Ja toivottavasti Whitney Houstonin kuoleman syystä tulee totuus julki. Hän ansaitsee sen sekä sitten hänen perhe ja varsinkin lapset. Mut sä voit laittaa kommenttia, mitä sä oot ite mieltä. Ja hömppäuutisia ei tule tänä iltana lisää, että saa olla nyt tälle illalle hömppäuutiset tehty ja laita tälle lähetykselle tai videolle tykkäystä, niin se on
paras signaali osoittaa, että tykkäätte tällaisesta sisällöstä ja että näitä ei tehdä turhaa. Ja kommentin jättäminen auttaa näkyvyydessä ja tietenkin jakaminen. Ja kanavakin kannattaa tilata ja laittaa ne kanavailmoitukset päälle siitä herätyskellosta. Jep, mutta kiitos sulle oikein paljon ja mahtavaa maanantai-iltaa. Kiitos ja hei hei!